uuden projektin aikataulu on nyt sen verran myöhässä ja vaiheessa, että mä toivon ja oletan, että sä oot alkanut vähentää jo porukkaa täällä. Joo, väkeä on saanut lähteä ja tänään vielä yksi lähtöpassi leimataan, niin homma on sitten siinä. Hyvä. Loistavaa. Vuodenvaihteen jälkeen veneen projektikuntoon. Ja sillä sitten uuteen nousuun. Näytöt annettu ja ei vakuuta. Eli sun mikä työpäivä oli sitten siinä. Mut hei, mulla oli tää kesken vielä. Joo, niin oli kesken ja nyt se on valmis. Eli siitä keräät lelut ja kotia päin. Mikä tota oikein on, pomo? Mitä sä teet mulle? No ei mitään henkilökohtaista, mutta näin se menee. Minun pitää lähteä tästä kotia päin. Laittaa listoja makkariin, niin emäntäkin leppyy. Saanko mä tän työpäivän esteen loppuun vielä? Ei, nyt vaan kaikki lelut mukaan ja kotia kohti. Hei hei! No Dome, mieli maassa. Mutta kyllä minä ymmärrän, miltä susta tuntuu, mutta sun täytyy ymmärtää, miltä minusta tuntuu. Kuule, ei ole herkkua olla johtaja paimentaa kaiken maailman vätyksiä päivästä toiseen. Paskaa hommaa, eikä suosittele kenellekään. No niin, sorra. Hei, yksi juttu vielä. Illalla on juhlat henkilökunnalle. Ei tarvi vaivautua. No niin, sorra, no. Mä olin siellä töissä. Nyt kaikki on ohi. Ja kyllä se oikea työpaikka tulee vielä vastaan. Odottelet vaan ja pidät silmät auki. Mitä sä muka työhaussa tiedät? Kuule, mä olen diplomi-insinööri. Ja mä olen hakenut oman alani töitä koko elämäni ajan. Okei, hyvältä näyttää. No juurikin näin. Ja tiedätkö, kohta. Kohtainen rahahanat aukee. Mikä on diplomi-insinööri sä olit? En minä sitä nyt tähän hätään muista, mutta... Mun vaimo on vielä siellä Lakelandilla töissä, että niillä saattaisi olla kyllä käyttöä tommosilla asetta fiksummalle kaverille. Auta. Hei! Mä olen ydinfyysikko!
get up. Liisa. Dome, olet ihan kännissä. Kaivert on kännissä. Mä sain potkut tänään. Ymmärränkö? No hyvä, ymmärrän. No etkä ymmärrä. Mulla ei enää uraa. No, voit jatkaa työtäsi kokonpanijan toisessa firmassakin. En voi. No, tule nukkumaan. Mä voisin lohduttaa sua. Kertaan vielä. Otamme ydinjätteen vastaan Venäjältä. Myymme venäläisten vedet omalla brändillämme. Lopulta rahat valuvat kassamme joka taholta. Onnistumme myymään konseptimme venäläiselle näillä metodeilla. Mitä sanot, Rami? Pystytkö toteuttamaan nämä visiot? Totta kai. Olen operatiivinen jumalaolento. Entä Helena? Onko lakipykälät tukevasti ojennuksessa? Lakipykälät on just siellä, missä niiden kuuluukin olla. Hienoa. Teemme sen taas. Olemme timantteja. Hyvä, hyvä. Jatketaan tästä. Elisabeta, saan kysyä henkilökohtaisen kysymyksen. Vaikutat hieman alavireiseltä. On kaikki hyvin? Domen työt on loppu. No ei. Dome oli reipas. Eikö se ole keksinyt mitään? Dome pärjää kyllä. Jos tarvit apua, me autetaan. Voi kiitos. Kyllä me pärjätään tässä. Ootko sä, Rami, aivan varma tuosta perusallion toimivuudesta ydinjätteen säilytyspaikkana? Me luvataan pitää huolta niistä satoja tuhansia vuosia. Jos mulla on mahdollisuus päästä operoimaan Venäjälle, mä voin sulla ne ydinjätteen vaikka oma äitiini. Mua tää kyllä vähän haittaa. Tai vaikka lakihommat mä oonkin hoitanut kuntoon tämän projektin puolesta, mut oma tunto mulla on kyllä ihan täysin loppuun pyyhitty. Olen Saarijärven Pertti ja Lakeland Trading Companyn toimitusjohtaja. Tervetuloa tutustumaan yrityksemme ideologiaan ja toimintatapoihin. Juomavesi on suomalaisille yksi elämisen perusehdoista. Lakeland tarjoaa tämän sinulle riippumatta siitä, missä päin maailmaa olet. Olemme globaali toimija ja vähempää et voi meiltä pyytää. Vaatimattomasti sanottuna pidämme sinut nesteytettynä ja elossa. Ympäristötietoisuutemme on ylimmällä tasolla, joten tiedämme, miten tuottaa parhaat pullovedet suomalaiseen arkeen. Tämä palkinto on todiste osaamisestamme. Tämä myönnettiin suurimmasta määrästä porausmetrejä Suomen peruskalliossa jo vuonna 1995. Never forget! Olemme siis parhaimmasta päästä, ehkä jopa maailman parhaita, maaperän poraajia. Juuri poraamistaitomme ansiosta Lakeland Trading Company on enemmän kuin pelkkä vaatimaton pullovesiyritys. Toteutamme kierrättämiskelvottoman kansainvälisen ydinjätteen loppusijoituksen Suomen maahan. Hyväksi käytämme, arvasitkin jo, poraamiamme reikiä peruskalliossa, jossa olemme hyödyntäneet pohjavesiresurssit luonnon ehdoilla. Huoli pois, jäte pakataan sertifioituihin kapseleihin, mutta jätetään nuo tekniset asiat propellipäälle. Kuten sanoin, ymmärrämme ympäristöä ja osaamme hyödyntää sitä juuri sinun tarpeiden mukaan. Kiitos mielenkiinnostanne Lakeland Trading Companya kohtaan. Luonnon maailman. Ja Suomen. Homma menee näin. Minun valtiota hankkima peruskalliopaikat ovat porattu ja imetty tyhjiksi. Suomen maasta ei pohjavettä löydy enää,
mitä maailman markkinat kaipaavat. Nyt Liisa, hoidat tämän Pietarin reissun, että saadaan firmaa vietyä eteenpäin. Selvä. Tehdään Lake Landista Lake Worldin. No, paikallisen firman nimi on Siivoustalkoot. Otan niistä ihmisistä selvää, ettei sitten enää tule yllätyksiä. Olen jo profiloinut niin jo koko henkilökunnan. Etkö muista? Maksa minulle tästä. Hyvä. Lähtiessäsi pyytäisitkö kaverin sisään sieltä eteisestä? Taitaa olla sun vuoro. Näytä niille. Terve. Hei. Hienoa, että otitte minut vastaan. Minulla on miljoonia ideoita, jolla me voimme kehittää leijäävin toimintaa. Varmasti on. Istukaa toki alas. Kertokaa hiukan itsestään. Niin, siis minun nimeni on Sakari Meriväylä. Valmistuin 29 vuotta sitten teknillisen ydinfysiikan diplomi-insinööriksi. Ja siitä asti olen odotellut paikkaa alan hommissa. Joo, selvä. Eiköhän tämä ollut tässä näin. Ulos! Te tulette kadumaan tätä vielä. Kadun tätä jo nyt. Hyvästi! Kello on 10 ja seuraavaksi vuorossa uutisia. 4 hengen opiskelijaryhmää ei olla vieläkään tavoitettu Puolassa. Paikallinen maatalousyrittäjä kertoo suomalaisten tehneen mittauksia Seuraamme tilanteen kehittymistä. Ja tervetuloa Rentouttamaan Rauhniemen radion lempeille aalloille. Mä kuulin, että sun työt loppu. Joo, aikamoista paskaa. Mitä sä nyt meinaat? En kyllä yhtään tiedä. Voi varmaan skedeä. Ahaa. Hyvä vitsi. Niin kai. Sä oot skeitannut 20 vuoteen. Ei, se on niinku pyörällä jo, ei unohda. Nyt kuulemme työkkäriin ja kerrot niille siellä sen sun tilanteessa. Joo joo, hei, jatka sä sitä sun perus. Kaudion poraamista koko. Maailma on sun puolella ja mua vastaan. Jatketaanko joskus toista? Paikka. Mä puhun Domen kanssa. Ai niin, onko jo hereillä? Sillä on niin huono viinapää. Se jätkä on aivan sekaisin. No, Domella on vähän hankala elämäntilanne. Kyllä hän pärjää. Älä nyt hermostu, mut... Eikö sun pitäisi ehkä palkata se osaksi tätä meidän projektia? Ei, Domi jaksaisi tätä. Hän on liian levoton. Keskity sä Helenaa omiin lakiasioihin. Tää meidän projekti on loppusuoralla. Kohta ollaan Pietarissa ja käytellään rouvien kanssa. Juuri niin. Pidetään tiikerin katse yllä. Mutta ehkä sen Domen voisi ottaa mukaan vaikka sinne Pietariin. Ehkä. Voin harkita tuota.
toveri, onko sulla hetki aikaa? No, mitä? Onko sulla aikaa liittyä taistelua? Pispala annostuu. Joo, kivimiehen kyllä tiedän, mutta... Lakeland, mä olin täällä töissä. Eiks tää hyvä firma? No, sitten sun on hyvä syytä tulla kuuntelee meitä. Kuuntelee, miten Lakeland tuo kaiken. Kiitos päivästä. Nähdään huomenna. Lakeland. Kaikki niistä on aivan perseestä. Haluatko osallistua kanssamme taisteluun ihmisoikeuksien puolesta? Haluatko sä osallistua taisteluun työttömien diplomi-insinöörien puolesta? Mitä? Mitä? Okei. No, mä esittelen vähän meidän agendaa. Liian monta vuotta on kulunut ilman, että ilmastonmuutokselle on tehty yhtään mitään konkreettista. Liian monta vuotta on kulunut niin, että mä olen täysin hyödytön. Joo. Haluatko silti ottaa osaa toimintaamme ja ruveta kuukausilahjoittajaksi? Mä tarvin teidän nimen vaan ensin tähän lomakkeeseen. Kyllä. Kerätään nimiä. Mä alan keräämään nimiä. Niin, mä kerään nimiä. Ja kun mä saan nimet kasaan, niin ihmiset osallistuu. Isketaan sunnuntai ja lauantai välisenä yönä. Tää homma nostaa meidän uudelle tasolle. Tätä ollaan verrattu jo pitkään. Miten niin? Lakelandi tuhos pallon porukoitteen elämä. Ne ostii maat mun isän työpaikan alta. Ja mun lapsuus loppui siihen. Se kostetaan niin. Kyllä. Joo. Onks tää Skedehalle? Täällä näkyy semmoista aktivistiryhmää jossain. No, ne taisi mennäkin tonne päin, mutta minä ehkä pysyisin kaupeen. Pääseekö tosta läpi? Joo, pääset. Siitä vaan vasemmalle. Niin. Jes, kiitti. Joo, mitä tyypit? Jätkä pääsi kanssa tulleen. Joo. Ootko mukana meidän iskussa Lakelandia vastaan? Todellakin. Okei, hyvä. Sit skedee. Ihan just. Viimeistelen tän koodi, jota tarvitaan Lakelandin kaatamiseen. Ja noin. Se on siinä. Todella easyä. Tai oikeastaan kaikki on rikosrekistereiden muokkauksien jälkeen.
Haluaisitko kuvata muuten yhden jutun tästä? Mikä ettei? Otetaanko mun kännykällä? Himmeet tilukset teillä täällä. Hei, sun jätkälle dekki. Kestää vaikka ydinsoda. Wow. Never stop the madness, napan kusto. Hei, mä kuulun näistä dekeistä. Kiitti. Mega Sprout, veli. Todellakin. Mennään jo. Niistä teillä on nyt noin kiire. Tiputetaan kapitalistisia niiden jalostoita. Arvostan. Onnistuu. Mä pääsin läpi. Kato, meidän tiimi on asemissa. Nyt Rome ja Tuoma saa ottaa vartijat. Check. Sitten saa kytkeet virrat pois päältä. Check. Ja mä vien vuoden palkinnon. Tää on niin tarkkaan suunniteltu, ettei mikään voi mennä pian. Lähtekää nyt lapset kotiin. Porukat varmaan vartoo teitä. Mä oon hei 38-vuotias. Tää? Kyllä. Selvä. Jumalauta!
Ootko jo valmis? En. Ei tää toimi. Ei jumalauta. Siellä on vielä hällyt päällä. Mitä Rome oikein tekee? Ei mitään hajua. Miksi Rome sekoilee? Siellä hallut mennyt päälle. En mä ainakaan nähnyt tai kuullut mitään. En mä muista. Hei, me tehtiin se silti. Fakeland Liberation Army. Kattokaa tätä palkintoa. Tää on kamalaa. Hitto, se on ruma. Mä pyydän tosta lunat. Leglandilta. Kyykytetään sitä firmaa ja niitä sikoja, kuten on tapana. Oikeaan kultasuoneen. Tän videon avulla me saadaan kunnon ote Pertistä. Hyvää yötä, Sakari. Mitäs sulla on mielessä? Ensin aiheuta tällä videolla pikkasen pyörteitä webissä. Ja kun koet, että aika on kypsä, laitat pystyyn kamppikseen. Me tarvitaan nimilista. Lista Lakeland-firman ideologiaa vastustavien ihmisten nimistä. Ok. Ja mitä sen jälkeen tehdään? No. Kun meillä on se lista, niin meillä on myös adressi. Ja sen adressin avulla me laitetaan Pertin Lakeland talutushihnaan. Onnistuu. Mut tämän jälkeen meidän velat on sitten kuitattu. Joo. Ja miten se tunki on omeakseen? Ihan hyvin. No niin, ei mitään. Kiitoksia. Palaillaan. Moi. Ai niin, näin älyttömän videon netissä. No, minkä?
Lakelandin vartija on potkinut jotain teiniä. Teiniä? Joo. Joku on kuvannut niitä ja laittanut nettiin. Millä nimellä se oli siellä netissä? Se on joku August Parade 69. Hei, Lakelandin kätyri! Mitä sä sitä alaikäistä hakkaa? Lasten hakkaaja! Joo, tää on joku teini. Aivan sairas maailma. Kuuntele mua. No? No, mulla on se matka Pietarin 2 viikon päästä. Niin, joo. Mitä sä oot meinannut tehdä sen aikana? Oot sä meinannut töitä etsimässä, vai mitä luulet? Totta kai töitä. Joopa joo. No, haluatko lähteä mukaan? Minne? No sinne matka Pietariin. Niin joo, Haluatko lähteä vai onko sulle jotain paljon tärkeämpää täällä? Ei mulla kai muuta ole. Kyllä mä voisin lähteä joo. Hyvä. Sä voit muuta ajateltava. Mitä sä sillä tarkoitit? Ei kun niin joo, ei mitään. Mennään vaan, joo. Tässä on pomo. Mitä te meinaatte tehdä sille teinien hakkaaja vartijalle? Maksatte sen verran kun tarvii, että saadaan se video pois netistä. Ok? Kaikki saatana saa ladata jokaisen paskavideonsa nettiin. Perkelee! Ja pyydän siitä 25 000 €, jotta saatte sen takaisin. Kiitos tarjouksesta, mutta taidan ostaa uuden satasella. Saat ostaa tämän saman takaisin. Ei kiitos. Dome! Kuka sut tänne kutsuu? Haista Rami paska. Okei pojat, rauhoittukaa. Moi Dome. Moro. Voit sä paremmin jo? Miten nyt paremmin? Ainahan mä voin hyvin. No, sä näytit kyllä voivan tosi hyvin. Todellakin. Okei jengi, unohdetaan mennet. Keskitytään solmintaan diilin. Dome hengäile mukana ja etsi hieman itseään. Joo, mä oon hukassa. Sovitaan niin. Hei, Sakari! What up? Kato, terve! Kiitti hei siitä viimeisestä. En ois selvinnyt, että ois ruvennut huutaan siellä. Mitä näistä? Onko reissuun lähdössä? Ei, itse asiassa olen jo. Lempäälästä tulossa ja Alepupiin menossa. Kosteen reissu. Omaa mahdollisesti. Niin, me ollaan Venäjällä lähdössä. St. Petersburg. Mut ei siinä, hei, mun täytyy mennä, niin katellaan. Terve. Jospi Dania. Mikä olen lähettänyt teille. Joo, opettelin sen ulkoa. Muutin sen sisällön kokonaan. Pistään uuden tuulen, niin mennään sit sillä. Suunnittelin hieman, että saadaan valjastettua venäläiselle ydinjätteelle jopa 2 kapselin porausreikiä. Uskoisin, että näihin koloihin saadaan mahtua jopa tuplalastit.
Mitä on Elisaveta? Kuinka monta kapselia me ollaan upottamassa maalle? No, se tuli ilmi tästä mailista. Jos mä muistan oikein, me upottamme 5 lastia jätettää kaikkien niiden vesistä. 5? Oikeasti. 5 vai? Kyllä. Se on aivan liian paljon. Se on todella paljon. 5 se on, mutta vakuutukset jää pois. Vakuutukset pois? Mut sit se varmaan on ihan ok. Vakuutukset pois, ei yhteistä vastuukantoa. Meidän puolelta harvemmin tulee mitään ylimääräisiä kustannuksia. Me edustetaan Lakelandilla ja Suomessa parasta taitoa ja laatua. Vakuutukset pois. Mun pitää soveltaa tää diilin jokaiseen artiklaan. En mä tiedä, ehdinkö me tehdä sitä. Jokaista lastia kohden mun täytyy kirjoittaa ainakin 10 sivuja uudelleen. Aivan, sä ehdit ja teet sen. Tunnen sut ja tiedän, että pystyt siihen. 5. Vakuutukset pois. Mun pitää soveltaa kaikki uudelleen. No työmatkalla me ollaan. Sopi, sopi, Helena. Hei, sori kun häiritte, mutta olisiko Liisa heittää 2 euroa? Mä kävisin ostamaan pullaa. Hyvä Dome, olet todella taitaava. Nyt äkkiä tänne näin. Taisitko mennä sen palaveriin suoraan? Dome on toi Nollo ruolauta mukana. Ootko mulla meitäkin joskus kerennyt ja roikotellut näitä housuja? Nyt Dome niinku alueella, missä ei mitään oikeutta liikkua. Haluatko koittaa? Auto! Nyt keskittykää. Olemme edustamassa Lakelandia ja koko Suomea. Hei, hei, pysähdytään. Tuolla on hyvä skedepaikka. Dome, älä keskeytää. Ei kun oikeesti. Pakko päästä tonne. Dome! Мусор, который финнам отдают в обмен на чистую воду, всего лишь грязные отходы. Знаю. Прямо с озера. Я же жил тут в детстве. Невероятно, что мы даже пытаемся это сделать. Ну ты же понимаешь, что ядерные отходы будут утилизированы. Хотя и придется предоставить право на бурение по всей России. Я не знаю, как быть. Знаешь, давай как договорились. Пригласи, пожалуйста, финнов из холла. Быстрее! Добро пожаловать в волшебную уборку. Чувствуйте себя как дома. Спасибо. Наконец-то мы здесь.
Good. Этого. Ладно, босс. Если все согласны, тогда посторонние могут выйти, и мы продолжим заниматься делами. Доме, onko ok, että lähtisit hotellille? Miksi? Ok, sitten. Moikka! Selvitätkö mulle, minkä venäläisen firman kanssa Lakeland tekee bisnestä? Näitä on muutama, mut siivoustalkoot, tää Volshebnia Tsitska, tää on huomiota herättävä. Tää on jotenkin epäilyttävä. Pengotko mulle sitä vähäsen? Iskin ton firman tiedot mun algoritmeihin ja... Yksi nimi korreloi huomattavasti valittujen muuttujien kanssa. No kuka siellä korreloi? Dimitri. Karatsajärvi. Ydinjäte, happo, hybridi. Nettikampis. Siivoustalkoot. Nyt mä keksin. Tää on itse asiassa aika looginen kuvio, joka alkaa Karatsaijärven saastuneelta rannolta.
järven lähellä oleva Tseljabinskin kaupunki lupasi 7 000 sille, joka koodaa kaupungin hakukoneiden tulokset vihreämmiksi. Meidän Dimitri otti tämän tosissaan. Se jätti koodauksen väliin ja pisti hanskat käteen. Dimitri keräs alueelta supertoksiset ydinjätehappohybridit. Tämä tietysti herätti siivoustalkoot firman kiinnostuksen. Luulen, että mies on ostettu firmaa isolla rahalla. Ja nyt ei välttämättä ajatusmaailma kohtaa. Tämä kaveri taitaa pelata tällä hetkellä väärällä puolella. Mutta sä oot oikeassa. Tän Dimitrin omatunto tulee ratkaisemaan tämän keissin meidän hyväksi. Oot nyt yhden mulle velkoa. Мы возьмем воду из северных регионов, то есть это не менее чем 200 миллиардов кубометров воды на протяжении 100 лет. И вы получите 5 инвестиционных площадок. Ну что ж, договор одобрен. Давайте подпишем. Мне надо еще проверить бумаги. Хорошо? Хорошо. Давай быстренько. Tämä ei ole niin kuin me ollaan ymmärretty. No, mikä siinä on? Tämä on se vanha versio sopimuksessa. Наташа, я в поезде убрала пункт о страховании. Ты мне объясняешь, что ванха версия. Рами, хилья. Хорошо, будет требовательные. Убираем страховку. Обе стороны отвечают за свои проблемы. Tulee. Mennään.
Give it back to me. To take it easier. Listen, I'm from Finland, so you don't want to mess with me. This is Mikhail. I am Alex. We know we deal, so take it easier. Give me back my skateboard. Man from Finland. Why don't we want to mess with you? I just put a major company on its knees in Finland. I'm a big player back there. That's why. Tell us a bit more and you get your board back. I have the means to do it all over again, but give me back my board. It's my freedom. The human finata is okay. Internet video is a good idea. True that. These comments below the video are really catchy. This will make people think. Who are you people? We're activists. That's the way it went. Now Lakeland is coming crumbling down. I'm coming from the Magic Cleaning Company now. They have it all. Impressive. Did you see Magic Clean? Yeah. Who filmed this? This science guy, I know. Really? And he is there? He is the Balebari, I suppose, in Finland, Tampere. I can do the filming in the dual dark arrest. Duh. Tell me one thing, why does the matching cleaning company irritate you so much? Magic Clean has done all the nuclear waste disposal through Russian history in a very unecological way. They dump it any way they want if their money is right. I also heard that the Magic Clean Company hires people from the high-ranking families and the government supports it. The system doesn't work like this. Exactly, and the rich are just getting more rich. Давайте прекратим разговор. Пусть Дон решает, что мы будем делать. Skedeemässä. Mitä aiot nyt? Voidaan vaatteet ja lähden uudestaan skedeen. Yösessio. Siinä sopimuksessa oli aika törkeitä juttuja niihin pohjavesiin liittyen. Joo, mutta ne on nyt meidän vedet. Ja rahaa tulee varmasti. Ei maailmasta mitkään pohjavedet tai peruskalliot tule loppuun. Ainakaan meidän ei aikana. Me viedään kaikki niiden vedet. Pohjavedet kyllä loppuu kesken. Ja kaiken lisäksi luvataan sulla on meidän omaan maahan jotain jätettä, mitä ei edes olla kunnolla päästy analysoimaan. Aika neitimäistä puhetta. Mä luulen, että sä oot joku ammattilainen. Tekis mieli antaa sulle avari. Minne sä meet? Kenen kanssa? Koska sä tuut takaisin? Anna nyt vähän tilaa hengittää. Hei, Dome. Ei sun tarvitse pukeutua kuin teini-ikäinen. Me tiedät, että se on tosi hankalaa. Niin, Dome. Sä voisit olla tosi fiksu. Mähän oon fiksu. Ellet käyttäytyis kuin idiootti. Meillä alkaa olla jo ylipuukkausta. Sano suoraan vaan. Sä oot idiootti. No hyvä, käytin tääkin asia läpi. No kiva, että oot samaa mieltä. Привет. Привет. It's easy. We skate to the front door, we divert the guard, and we steal Magic Cleaning's award. What is this plan? What is this price? Relax, it worked in Finland. Okay.
camera is on. Go for it, Dom. No. No mitä niillä nyt tähän aikaan asiaa? Ei oo mennyt putkeen. Ei voi olla totta. Onko mä vielä unessa? Meidän Venäjän projekti ei oikein nyt lähde. Pistä edes se valo pois päältä. Mikä fiilis, pomo? Hei. Kaikki on ihan hyvin. Dome on kunnon mies. Se vaatii vaan pienen työnsä oikeaan suuntaan. Mä sain juuri tietää tänään, että hänet on pidätetty. Joo, mä sen voin nähdä, että oikeastaan... Kyllä mä tämän tiesin. Tehdään silleen, että mä käyn siellä asemalla huomenna ja enköhän mä sen sieltä vapaaksi hoidettua. Huomenna on sitten uusi parempi päivä. Mennään vaan nukkumaan ja kaikki on ihan ok. Tässä Lakelandin toimitusjohtaja. Mitäs laitetaan? Tarvitaan PR-puhdistuskamppis. Pistä kasaan projekti, jolla Lakeland vaikuttaa sinivalkoiselta yritykseltä. Vai pikemminkin sinivihreältä. Ai ai ai. Onnistuu, mut velotus on sit kuusinumeroinen. Saat vaikka 1 000 000 euroa, kunhan vaan laitat jälleen veden virtaamaan Lakelandia kohti. No, löydät laskun postistas. Joo, ei se nyt kovin kalliiksi tullut, mutta pari lupausta piti tehdä. Tässä meidän Dome on yhtenä kappaleenakin vielä. Okei, Ram, osaat kyllä hommasi. No, miksi sä teet tämän? Minkä? Mä koitin tehdä maailmasta vaan paremman paikan. No okei, miksi? Mä oon työtä, mun on aikaa tehdä kaikenlaista. Vittu, sä oot tyhmä! Ymmärrättekö te, että kaikki loppuu nyt? Mikä loppuu? Erotaanko me? No ei, vaan mun työ. Työ loppuu nyt ja ura päättyi samalla. Meidän kaikki irtisanottiin. No sori. Are you Dimitri? Shut up and listen. I will tell it only once. My boss made a deal and we are ready to do a transaction. Lakeland decided to
take all our waste and bury it in Finland. I knew it. What kind of a waste is it? I have understood that the waste isn't just not clear. Yeah, exactly. It's very special. It will like destroy any long-term capsule in double rate. Like land would be in deep dark water when they realize what's actually going on. The catastrophe, it would be massive. Maybe even infernal. No, just massive. We took really good care of Lake Karatsai. Mother Russia was proud that day. But I can't believe how those idiots at Lakeland actually took our waste. And now they're putting it all under your bedrock. Yeah, I say enough. Viikkoina sosiaalisessa mediassa vahvasti esillä olleelle Lakeland Gatelle on löytynyt alulle pania. Tamperelainen diplomi-insinööri Sakari Järvi on astunut julkisuuteen kattavien tietojen kanssa. Siirrymme seuraavaksi Tampereelle haastatteluun, missä reporterimme on tavoittanut Koskipuistossa adressinsa nimiä keräävän meriväylälän. Pirjo, ole hyvä. Onko totta, että kävitte taisteluun Lakelandia vastaan sosiaalisen median avulla? Kyllä. Ja vaikutukset näin lähes reaaliaikaan. Sakari, hieno mies. Aivan lähdin heittämään lokaa lonkalta Lakelandia kohtaan. Lopulta törmäsin oikeaan kuraan ja sain aikaan todellisen lumivyöryn. Perustin välittömästi tilit kaikkiin tietämiini sosiaalisiin kanaviin, kuten Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, Tinder, TikTok. Kiitos, riittää. Kertokaa tästä paljastuksestanne lisää. Niin, sain selville, että venäläinen Siivoustalkoot-niminen firma etsii loppusijoittajia ydinjäte-nimikkeelleen. Tämän johdosta Lakeland ja Siivoustalkoot ovat nyt alkaneet toimia yhdessä. Ja tämä meidän Lakelandimme on nyt valmis dumppaamaan tuon ydinjätteen meidän peruskallioihimme analysoimatta tätä jätettä millään tavalla. Ei jumalauta. Toimitte jatkossa. Niin, laitoin vireille kansalaisaloitteen, jossa vaaditaan muutosta lakiin, missä kielletään kaikenlaisen ydinjätteen dumppaaminen meidän rakkaan isänmaamme peruskallioihin. Ja nythän tämä minun kansalaisaloitteeni on saanut jo yli 120 000 allekirjoitusta, joten tarvitsee tähän enää muuta todeta. Paitsi että Lakeland, mikäli te olette valmis lopettamaan tämän hulluuden nyt välittömästi, niin minä saatan jopa voivani harkita siirtyä teidän palvelukseenne. Kiitos ajastanne, me seuraamme tilannetta. Kiitos. Olemme saaneet käsimme videomateriaalia, joka osoittaa yhteyden Lakelandin ja Siivoustalkoot yritysten välille. Seuraava video ei sovellu perheen pienimmille. Aikamoista uhrautumista. Domenjonita kaikki. Tai jatka on älyttömän fiksu. Наташа сейчас сказала, допросите, сделать все, чтобы они ответили. Aivan omalla tasolla. Juuri tulleen tiedon mukaan Suomen ja Venäjän välinen Lakelandin peruskalliopohjavesi ydinjätevaihto on lopetettu. Lakelandin julkistaman tiedotteen mukaan Lakeland Trading Company palkkaa Sakari Meriväylälän konsultiksi tulevaisuuden ydinvoiman lopputuotteen käsittelystä ja sijoituskohteesta päättävään elimeen. Seuraavaksi muutama sana Lakelandin toimitusjohtajalta. Olkaa hiljaa. Kuunnellaan, mitä toi possu sanoo. Sakari Meriväylälän aloitteesta Lakeland erikoistuu pelkästään veden puhdistamiseen ja ydinjätteen säilytysteknologian kehittämiseen. Odotamme täydellistä läpimurtoa kehitystyössä. Olemme erittäin innoissamme tästä kaikesta ja valmiita jatkamaan alalla uudistuneena ja
täysin vihreänä. Siivoustalkoot yrityksen kansainvälisen jaoston projektipäällikkö Natasha Shark kommentoi, etteivät he ole koskaan olleet minkäänlaisissa tekemisissä keskenään Lakelandin kanssa. Tuosta äskeisestä muuten mikään ei pitänyt yritys paikkaa. On tällä hetkellä velkasaneerauksessa. Seuraavaksi jatkamme ulkomaan uutisilla. Puolassa on saatu päätökseen viime kesän tragedia. 4 suomalaisen ja puolalaisten kodittomien välinen tragedia huipentui laittomalla kaatopaikalla Itämerestä. Viime viikon loppuna nostettu ruumis on tunnistettu suomalaiseksi Mortse Baltiseksi. Korjaan Baltikiksi. Asiasta kertoo tarkemmin paikallinen naistenlääkäri Oitsek. Pertti otti mut takas. Mä kerroin silleen, että se oli Mäsiä Pietarissa, joka heitti peasosenkaan veteen, kun alkoi homma menee vähän. Niin kyllä sä muistat. Niin se olikin. No, aivan sama. Mulla on vähän kiire. Mä oon menossa kattoo liiketilaa mun tulevalle lakifirmalle. Hei. Mä voin puhua kyllä Pertille. Sä saat sun vanhan duunis takas. Ei kiitos. Mä oon oikeastaan aika helpottunut. Me oltiin tekemässä kansallisrikosta. Ei sulla ole pääkestä vegan bisnestä. Amatööri. Oi Rami. Sä et tuu koskaan oleen onnellinen. Kyllä luomaan uutta uraa mun lakitoimistoon. Mä erikoistun luonnon laiminlyönnin vastustamiseen. Harkitsen asian. Ei vaan, totta kai tulen. Moi Dome. Moro. Homma toitu aika nätisti. Kiitti. Joo. Uskoa löytyy Lakelandia kohtaan, ainakin toivoa. Tasapainoa ja harmonia, yin ja yang. Hei, ootteko Lakeland Liberation Army? Joo, ollaan. Thank you.
I will.